Tervehdys, olen Saki Järvinen ja tervetuloa tälle vaatimattomalle kanavalle. Minulla olisi haluja lukea ääneen kirjoja, koska se tuntuisi itselleni mielenkiintoiselta ja sopivalta. Olen sitä harrastanut kyllä jo muutenkin, mutta en ole niin sanotusti ulkopuolisille kuuntelijoille mitään esittänyt. No, aloitan lukemaan tekijänoikeusvapaita kirjoja Project Gutenbergin kirjakokoelmasta ja haluaisin kuulla oman ääneni käytöstä asialliset mielipiteet kommenttikentässä. Täällä Gutenbergin kirjakokoelmassa on tekijänoikeusvapaita kirjoja e-book suomenkielisinä versioina. Ja Suomessahan tekijänoikeus päättyy, kun kirjailijan kuolemasta on kulunut 70 vuotta sen kalenterivuoden loppuun, joten aika klassikkoja löytyy. No, itse en ole koskaan lukuihmisiä ollut, joten tämä on outo aluevaltaus itseltäni, mutta ainahan on hyvä uuttakin kokeilla. No, lisäilen lukemaani tänne, kun saa luettua jonkin kirjan ja tarkistettua äänitykseen, joten hetken aikaa voi mennä ennen kuin laitan jotain. Aihealue kirjoissa on tällä hetkellä aika vapaa, joten otan jonkin sopivan kirjan luettavaksi. Ja jos se kiinnostaa kuunnella, niin kiitos. Ja voi tykätä siitä sen jälkeen ja vaikka seuratakin, jos haluaa. Mutta näillä näkymin kuuntelemisiin.